Finlandia-talohan on ihan eeppinen tapahtumakeskus Helsingin sydämessä. Me järjestetään kongresseja, kokouksia, konsertteja, erilaisia yritystapahtumia ja nyt sitten myöskin toimitaan tapahtumatalona ihan kuluttajille, eli ollaan avoinna myöskin kuluttajille joka päivä. Remontilla päivitettiin tämä talo vastaamaan tämän päivän vaatimuksia sekä valaistuksen että äänentoiston ja kaiken muun tekniikan osalta. Ja tämä oli tarpeellinen remontti, 50 vuotta vanha rakennus, niin kyllähän se vaatii remonttia. Valaistusuudistusprojektissa vaihdettiin Alvar Aallon alkuperäisiin valaisimiin uusi LED-tekniikka. Sen lisäksi, että meillä on laadukas valkoinen valo, niin meillä on siellä lisäksi myös värisekoitus, jolloin saadaan luotua erinäköisiä valaistustilanteita. Projektissa tärkeimpänä tavoitteena oli se, että me saadaan taklattua monia teknisiä haasteita, jotka liittyy esimerkiksi optiikkaan ja heijastuksiin ja sitten siihen valon määrään, mitä yhdestä valaisimesta pitäisi saada. Niin me toteutettiin ihan yksi yhteen mallit ja lähdettiin testaamaan niitä, että me löydettiin sellainen toimiva tapa, millä me pystytään tekemään valaisimet ja monistaa sitä näihin eri malleihin. Tässä projektissa tehtiin noin 800 eri valaisinta ja niitä oli 18 eri mallista valaisinta ja niistä oli eri tiloissa. Oli tässä Finlandia-salissa, Helsinki-salissa, lämpiössä ja verandassa. Ja kaikissa oikeastaan, missä on värillistä valoa. Finlandia-talo on moneen muuhun tapahtumatilaan verrattuna siinä mielessä poikkeuksellinen, että sitä samaa tunnelmaa voidaan tuoda tapahtumatilan ulkopuolelta lämpiöihin ja eteisauloihin. Valaisuudistus on todellakin vastannut odotuksiin. Se on hieno asia, että tämä ulottuu nyt oikeastaan kaikkialle tässä talossa, että me ollaan nyt tässä salissa ja me voidaan tehdä tänne joku valotilanne, joka me voidaankin jatkaa tuossa Piazzan alueella ja tarvittaessa vaikka sinne verandatiloihin asti. Se, että talossa on nyt ihan huipputekniikka, niin silloin on meille iso merkitys, koska me pystytään antamaan meidän asiakkaille uusia vaihtoehtoja, luomaan erilaisia tunnelmia ja tiloja. Ja se on tietysti meille ihan hirveän tärkeää, että on merkittävä parannus aiempaan.